Käytä sitä maalaisjärkeä on suomalainen perinteinen sananlasku. Mutta mitä se maalaisjärki oikein on? Sitä me kysyimme ihmisiltä ympäri Suomea. Katsotaan, mitä he vastasivat. Maalaisjärki on käytännöllisiä ratkaisuja. Tämä homma pitää tehdä, näin se on ennenkin tehty, voisiko se näin porukalla tehdä? Helppo, simppeli ratkaisu, tehtäisikö se näin? Yksinkertaista ja maanläheistä tekemistä. On semmoista käytännön asioiden ratkaisuja, jotka perustuu semmoiseen kohtuulliseen, selkeisiin asioihin. Asioiden tekemistä fiksusti, ilman turhaa säätämistä. Minulle maalaisjärki on taito muuttaa unelmat käytännöksi ja arkielämäksi. Se on sellaista käytännönläheistä asioiden hoitamista. Kykyä ajatella ja toimia erilaisissa tilanteissa parhaalla mahdollisella tavalla. Se maalaisjärjen pitäisi olla niin kuin luonnon kanssa tekemisissä, koska luonto on se, joka päättää, miten me täällä Kainuussa pärjätään.